Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolesta ihan jokaiselle. Ilo olla taas täällä yhdessä koolla Jumalan sanan ääressä. Tosin itsellä on ehkä harvinaisenkin, sanottaisiinko, vavisuttava olo tämän aiheen äärellä, joka on ollut vuodessa mielessä ehkä jo vuoden verran. Ja nyt ehkä on tullut aika, että uskaltaa siitä jotain sanoa. Tästä tulee todennäköisesti myös toinen osa jossain vaiheessa. Ja voitaisiin aloittaa vielä, ennen kuin mennään aiheeseen, niin rukouksella. Ja jos ihan noustaan vaikka Jumalan kunniaksi seisomaan. Jeesus, kiitos siitä, että mä saan pyytää, että siunaat tämän hetken. Jeesus, oot läsnä tässä hetkessä, Jeesus. Mä pyydän, Jeesus, että sun nimes tulee korotetuksi, ylistetyksi, Jeesus. Tässä tilaisuudessa, Jeesus. Kiitos, että me saadaan katsoa sinuun, Jeesus. Kiitos, meillä on sinussa kaikki, mitä me tarvitaan, Jeesus. Kiitos, että tiedet tunnet jokaisen täällä meistä, Jeesus. Ja kiitos, että sun hyvä ajatus on siunata ja rohkaista meitä, Jeesus. Kiitos, Herra, että saan pyytää sitä, että sun sanassa olla läsnä tässä hetkessä, Jeesus. Ei mun omat ajatukset, Jeesus, vaan se, mitä sä haluat, että tässä jaetaan, Jeesus. Kunnia sun nimellesi. Aamen. Istukaa, alkaa, hyvät. Aloitan näin ehkä poikkeuksellisesti vähän johdatellen aiheeseen. Sieltä voi mielessään miettiä, mikä aihe on. Se sai aikaan enkelien kapinan. Hesekiel 28. Sanotaan, että se sai aikaan lankeamisen jo paratiisissa. Sen takia Sodoma tuhottiin. Sen seurauksena Mirjam muuttui spitaaliseksi 7 päiväksi, 4. Mooses 12. Sen seurauksena aikansa mahtavin mies kuningas Nebukadnessar menetti järkensä 7 vuodeksi. Söi ruohoa niin kuin eläimet, Daniel 5. Belsassar, hänen poikansa, surmattiin samasta syystä, Daniel 5.22. Niin kävi myös Uuden testamentin kuninkaalle Herodekselle, apostoliteot 12.21-23. Se oli koitua jopa Jumalan mielenmukaisten kuninkaiden, Hiskian ja Ussian, tuhoksi. Toinen aikakirja 26 ja 32. Se oli fariseusten ongelma, mutta ei se ollut kaukana Pietaristakaan. Paavalin elämään Jumala salli pistimen, että hän varjeltuisi siltä. Alkaako jo hahmottua. Se on yleistä myös harhaopeissa ja opettajissa. Kolossalaiskirja 2. Pietari ja Jaakob kirjoittivat, että Jumala on sitä ja sellaisia ihmisiä vastaan. Ylpeys. 1 Pietari 5.5 ja Jaakob 4 ja 6. Eikä se ole kaukana yhdestäkään meistäkään. Jumala on ylpeitä vastaan. Olen monta kertaa pysähtynyt tämän ajatuksen eteen ja miettinyt, että missä muualla Raamatussa Jumala sanoo tai sanotaan, että Jumala on jotakin vastaan. Ei ainakaan kovin montaa muuta löydy. Ilmestyskirjassaan seurakunnalle Jumala sanoo, että minulla on sinun vastaan, että olet hänet ensi rakkautesi. Mutta löytyykö mistään muualta? Mutta muutaman otteeseen sanotaan, että Jumala on ylpeitä vastaan. Ja sitä kun on miettinyt, se on aika vavahduttava ajatus. Että Jumala on jonkinlaista ihmistä vastaan. Elävä uutisessa se käännetään, että Jumala vastustaa ylpeitä. Hurja ajatus mielestäni. No jos hiukan katsotaan tarkemmin näitä Raamatun kohtia, mitä tuosta tuli. Ei kaikkia, mutta joitain. Mitä siellä sanotaan ylpeydestä? Suunnilleen järjestyksessä mennään vanhasta testamentista alkaen. Hesekiel 16, 49 ja 50. Sodoman synti. Hän ei ollut pohjimmiltaan homoseksuaalisuus, vaan se oli ylpeys. Ylpeys oli siellä pohjalla. Hesekiel 16, 49, 50. Tämä oli sisaresi Sodoman synti, ylpeys ja se, ettei hän tarttunut kurjaa ja köyhää käteen, vaikka hänellä ja hänen tyttärillään oli yltäkyllin leipää ja rauhaisat olot. He ylpeilivät. He tekivät iljettäviä tekoja minun edessäni. Kun minä sen näin, minä pyyhkäisin heidät pois.
Sodoman synti numero yksi, ylpeys. Sitten, jos katsotaan Danielin kirjasta, Nebukadnessar, ainakin kolmesti Jumala puhutteli häntä. Hän piti itseään lähes jumalallisena hallitsijana. Jumala antoi hänelle kuvan kuvapatsaasta, josta kerrottiin hänen ja tulevien valtakuntien kohtalosta. Tuli sen pätsin ihme. Israelin nuorukaiset pelastuivat pätsistä ja uni suuresta puusta, josta jäi kanto jäljelle. Näiden välissä Nebukadnessar kyllä korotti Jumalaa ja antoi Jumalalle kunniaa, mutta hän ei luopunut ylpeydestä ennen kuin viimeisestä puhuttelusta oli kulunut noin vuosi ja Jumala löi hänet mielipuoleksi 7 vuodeksi. Hän soi ruohoa kuin karja. Tämän jälkeen vasta Nebukadnessar tunnusti Jumalan kaiken suurimmaksi ja luopui ylpeydestään. Hänen poikansa Belsassar jatkoi samaa rataa, vaikka hän oli nähnyt, miten hänen isälleen oli käynyt. Voidaan lukea sieltä vaikka Daniel 5, 17-23 ja 30. Siinä kerrotaan molempien kuninkaan kohtausta Danielin suulla. Daniel 5, 17-23. Silloin Daniel vastasi kuninkaalle: lahjasi pidä itse ja palkkiosi anna toisille, mutta kirjoituksen minä luen kuninkaalle ja ilmoitan hänelle sen selityksen. Sehän on tullut teksti seinälle kuninkaalle, ja kukaan ei osaa selittää sitä muuta kuin Daniel. Sinä kuningas, korkein Jumala antoi isällesi Nebukadnessarille valtakunnan, suuruuden ja kunnian ja loiston. Sen suuruuden vuoksi, jonka Jumala oli hänelle antanut, kaikki kansat, kansakunnat ja kielet vapisivat hänen edessään ja pelkäsivät häntä. Hän tappoi, kenet tahtoi, hän jätti henkiin, kenet tahtoi, hän korotti, kenet tahtoi, hän alensi, kenet tahtoi. Mutta kun hänen sydämensä paisui ja hänen henkensä kävi ylpeäksi ja röyhkeäksi, hänet syöstiin kuninkaalliselta valtaistuimeltaan ja hänen arvoasemansa otettiin häneltä pois. Hänet ajettiin pois ihmisten parista ja hänen sydämensä muuttui eläimen sydämen kaltaiseksi. Hän asui villiaasien joukossa, hän joutui syömään ruohoa kuin härät. Ja hänen ruumiinsa kastui taivaan kasteella, kunnes hän oppi tietämään, että korkein Jumala hallitsee ihmisten valtakuntia ja asettaa niille hallitsemaan, kenet tahtoo. Mutta sinä, hänen poikansa, Belsassar, et ole nöyryyttänyt sydäntäsi, vaikka tiesit kaiken tämän. Ja sitten 30. Samana yönä Belsassar, Kaldean kuningas, surmattiin. Kaksi mahtavaa hallitsijaa sortui samaan syntiin. Sitten Ussia ja Hiskia. Toinen aikakirja 26 ja 16 ja 21. Toinen aikakirja 26, 16 ja 21. Kun Ussiasta oli tullut mahtava, hänen sydämensä ylpistyi niin, että hän toimi kelvottomasti. Hänestä tuli uskoton Herraa Jumalansa kohtaan ja hän meni suitsutusalttarin ääneen Herran temppeliin suitsuttamaan, mikä oli vain pappien tehtävä. 21. Kuningas Ussia sairastui spitaaliin kuolinpäivänsä saakka. Sen seurauksena, että hän ylpistyi. Jäljet jäi koko loppuelämäksi ylpeyden synnin tähden. Hiskia, toinen aikakirja 32, 24 ja 27. Toinen aikakirja 32, 24 ja 27. Niihin aikoihin Hiskia sairastui ja hän oli kuolemaisillaan. Hän rukoili Herraa, ja Herra vastasi ja antoi hänelle ennusmerkin. Ennusmerkki oli muuten se, että aurinkokello kääntyi 10 astetta taaksepäin. Valtava ihme, ainutlaatuinen ihme. Hän kokee ihme parantumisen, hän näkee valtavan ihmeen, mitä Jumala tekee. Silti seuraavassa luvussa sanotaan: Hiskia ei kuitenkaan palkinnut hyvää hyvällä, sillä hänen sydämensä ylpisti. Sen tähden hänen, niin kuin Juunan ja Jerusalemin osaksi, tuli viha. Mutta kun Hiskia nöyrtyi sydämensä ylpeydestä, myös Jerusalemin asukkaat nöyrtyivät, ei Herran viha kohdannut heitä Hiskian elinaikana. Hiskia sai hyvin paljon rikkautta ja kunniaa. Valtava Jumalan mielenmukainen kuningas näkee valtavia ihmeitä, kokee ihme parantumisen ja silti ylpistyy. Puhutteleva. Herodes, apostolien teot 12. Kuningas Herodes.
Määräpäivänä Herodes pukeutui kuninkaiseen pukuun, istui valtaistumelleen ja piti heille puheen. Siihen kansa huusi, Jumalan ääni, ei ihmisen. Heti Herran enkeli löi häntä, koska hän ei antanut kunniaa Jumalalle. Madot söivät hänet ja hän heitti henkensä. Karu kohtalo ylpeälle kuninkaalle. Fariseukset. Ja nyt ei kannata ajatella, että ne on niitä fariseuksia. Meissä jokaisessa asuu pieni fariseus, eikö vaan? Itse ainakin tunnistan sen kyllä aika ajoin hyvinkin selvästi. Luukas 18, 9-14. Luukas 18, 9-14. Tästä tulee ensin yksi ja elävä uutisen mukaan. Sitten Jeesus kertoi tällaisen vertauksen niille, jotka ylpeilivät omasta hyvyydestään ja halveksivat muita ihmisiä. Tähän sopiva laulu otetaan tähän väliin ja jatketaan sitten. Edustaa silmissäni.
Eve ja Ossi samalla viivalla, jos joku haluaa tietää laulun, löytyy ainakin Spotifysta. En tiedä, tunnistatko itse, mutta itse ainakin tästä laulusta löysin kyllä itseni, miten helppo on katsoa pikkusen ylempää epäonnistunutta ihmistä, kadun kulkija tai jotain muuta. Mutta pitää kuitenkin itselle muistuttaa aina, että se, että saa tässä olla tänään, se on yksi Jumalan armoa. Ei minun hyvyyttä, eikä mitään muutakaan. Luetaan Luukkaan kohta kokonaan tuosta tuo pätkä. Eli Luukas 18, 9-14. Muutamille, jotka olivat vakuuttuneita omasta vanhurskaudestaan ja halveksivat muita, Jeesus kertoi tämän vertauksen. Kaksi miestä meni temppelin rukoilemaan. Toinen oli fariseus ja toinen publikaani. Fariseus asettui seisomaan ja rukoili itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, etten ole sellainen kuin muut ihmiset, riistäjät, väärmeiset, huorintekijät. En myöskään sellainen kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa ja annan kymmenykset kaikista, minkä ansaitsen. Mutta publikaani seisoi taempana, eikä tohtinut kohottaa katsettaan taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, hän meni kotiinsa vanhurskautettuna, tuo toinen ei, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, se alennetaan, mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. Elävä uutisen mukaan vielä sama. Sitten Jeesus kertoi tällaisen vertauksen niille, jotka ylpeilivät omasta hyvyydestään ja halveksivat muita. Kaksi miestä meni temppeliin rukoilemaan. Toinen oli ylpeä fariseus, joka piti itseään hyvänä ihmisenä. Toinen halveksittu veronkantaja. Fariseus rukoili näin. Kiitos Jumala, etten ole syntinen niin kuin muut. Esimerkiksi tuo veronkantaja. En petä koskaan ketään, en tee aviorikosta. Paastoan kaksi päivää viikossa ja annan Jumalalle kymmenesosan tuloistani. Veronkantaja sen sijaan seisoi temppelin perällä, uskaltamatta edes katsoa ylöspäin rukoillessaan. Hän löi murheissaan rintaansa ja pyysi, Jumala, olen syntinen ja pyydän armoa. Vakuutan teille, että tämä syntinen palasi kotiinsa anteeksi saaneena, eikä suinkaan fariseus. Ylpeä alennetaan, mutta nöyrä ylennetään. Fariseus ei antanut missään kohtaa kunniaa Jumalalle. Vaikka hän teki sinänsä ihan hyviä asioita, paastosi antoi kymmenyksiä, mutta hän korotti sillä itseään, omaa ylpeyttään. 3.3.3.8 käännöksessä sanotaan 4 kertaa, minä paastoan, minä, kiitos etten minä olen niin kuin tuo. Minäkeskeisyys, ei Kristuskeskeisyys. Aika hyvä tuntomerkki ylpeälle ihmiselle. Hän vain ylisti itseään ja omia tekojaan. Ja lakin noudattamista. Ja vertasi itseään muihin. Tätä mietin juuri omalla kohdallani. Saatan verrata itseäni vaikka kylällä kulkevaan alkoholistiin. Onneksi en ole niin kuin tuo. Voisin olla. Ilman Jumalan armoa voisin olla. Eikö vaan? Tai jos on joku uskova, joka näyttää lankeilevan tai muuten koetaan, että vaellus on heikkoa. Vertaillaanko ja vähätelläänkö hänen vaellustaan ja omia onnistumisia. Kaikki meidän onnistumiset uskon elämän vaelluksessakin ja eteenpäin kasvamisessa, se on loppujen lopuksi kuitenkin Jumalan armoa, ei meidän hyvyyttä. Ei olla fariseusten kaltaisia. Sitten Paavali, toinen korinttolaiskirje 12 ja 7. Toinen korinttolaiskirje 12. 7. Tämä on kohta, jos oikein muistan, ainoa kohta, missä Paavali mainitsee, että hän on saanut poikkeuksellisia näkyjä ja ilmestyksiä Jumalan kanssa ollessaan. Ja siitä hän kertoo sitten näin. Etten näin suuremmoisten ilmestyksen tähden ylpistyisi. Minulle on annettu lihaani pistin. Saatanan lähettiläs runtelemaan minua. Etten ylpistyisi. Paavali tässä yhdessä jakeessa 2 kertaa sanoo, etten ylpistyisi, painottaa sitä erityisesti. Hän on rukoillut 3, että tuo, mikä se pistin sitten onkin, mikä haittasi ja vaivasi hänen elämäänsä, että se lähtisi pois. Mutta Jumala vastasi, että minun armo riittää sinulle. Minun armossani on sinulle kyllin.
sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Tätäkin mietin aika paljon ja pitkään. Jos saisin valita, tai oikeastaan valintaa ei miettinyt pitkään, mutta ajatusta mietin. Jos saisin valita, tai jos saisit valita, kumman valitsisit pistimen elämääsi, mutta saisit kuitenkin kokea eläväsi armon varassa, vai voittoisan elämän ylpeänä. Tämähän tavallaan tässä Paavalilla oli nyt edessä. Miettii Paavalin poikkeuksellisia näkyjä, mitä hän sai Jumalan kanssa kokea. Hänen valtavia ihmetekojaan ja kaikkia muuta. Niin ei ihme, että hän itsekin sanoo, etten ylpistyisi. Tämä on vaarana valitettavasti nykyäänkin usein, jos Jumala ottaa jonkun oikein erityisen käyttöönsä. Ettei ihminen ylpisty itse. Itse kyllä ainakin valitsisin tästä pistimen elämääni, jos saisin kokea, että elän kuitenkin armon varassa. Sellainen huomio vielä, että Paavali ei kirjoita kirjeissään seurakunnille kovinkaan paljon, juuri ollenkaan, näistä mahtavista hengellistä kokemuksistaan. Ennemminkin hän kirjoittaa ahdistuksista, vaivannäöstä, kaikesta tällaisesta, mutta ennen kaikkea hän kirjoittaa Kristuksesta. Jos luet vaikka kolossalaiskirjettä, mihin kohta myös käännämme, niin se on täynnä Paavalin kirjoitusta siitä, hänessä, hänen kauttaan, Kristuksessa. Siinä on kaikki, mitä me tarvitaan. Hän ei kirjoita kirjeitään, että minä olen kokenut valtavia ihmeitä ja tällaista mahtavaa, vaan hän korottaa Kristusta. Käännetään kolossalaiskirjeeseen. Kolossalaiskirje 2. 8 6 ja 16-23. Luen tästä Elävän uutisen mukaan. Kolossalaiskirje 2. 8 ja sitten 16 ja 23. Älkää antako kenenkään turmella uskoanne ja iloanne omilla teorioillaan, joiden takana on ihmisten perinteet ja maailmankaikkeuden henkivalat, eikä Kristus. Eli kolossalaiskirjassa Paavali todella paljon korottaa Kristusta ja kertoo siitä, miten Kristuksessa meillä on kaikki. Mutta sitten välissä hän myös varoittaa harhaopeista ja opettajista ja vääristä asioista, jotka voi tulla uskovan ylpeydeksi. Sitten 16 eteenpäin. Älkää siis välittäkö, vaikka joku arvostelee teitä siitä, mitä syötte tai juotte tai miten vietätte juutalaisia juhlia, täydenkyyn menoja ja sabattia. Niitä koskevat säännökset ovat voimassa vain Kristuksen tulon asti. Juhlat ovat vain Kristuksen varjo. Älkää antako kenenkään sanoa, että joudutte kadotukseen, kun ette palvo enkeleitä niin kuin he. Näillä ylpeillä ihmisillä, jotka kertovat näystään, on vilkas mielikuvitus. Mutta heillä ei ole yhteyttä Kristukseen, ruumiin kaikkien jäsenten yhteyteen päähän. Hänessä koko ruumis nivelineen ja jänteineen saa ravintonsa ja voimansa ja kasvaa Jumalan tahdon mukaisesti. Te siis kuolitte Kristuksen kanssa, ettekä enää yritä pelastua tekemällä hyvää ja tottelemalla kaikenlaisia sääntöjä niin kuin muut. Miksi kuitenkin annatte tällaisten määräysten sitoa itseänne? Älä syö, älä maista, älä kosketa näitä ruokia. Sellaiset säännöt ovat vain ihmisten käsityksiä, sillä ruoka on tarkoitettu syötäväksi. Säännöt voivat vaikuttaa hyviltä, sillä niiden noudattaminen vaatii nöyryyttä ja uhrautuvaisuutta ja tuottaa vaivaa. Niillä ei kuitenkaan ole merkitystä. Ne vain tekevät ihmisen ylpeiksi. Tässä Paavali puhuu sekä harhaopeista että lakihenkisyydestä, jotka molemmat helposti voivat tehdä ihmisen ylpeäksi. Ihmisten opit ja määräykset. Sanotaan suoraan, että jos minä jossain vaiheessa elämäni koin, että vaikka, että niin kuin jonkun verran koinkin, että osaan elää ulkoisesti aika hyvää kristityn elämää, niin huomaan, että se koituu todella helposti ylpeydeksi, että minä näytän kristityltä, minä elän niin kuin kristityn pitää. Ja siinä saattaa olla tällaisia ihmisten, niin kuin tässäkin sanottiin, niin ihmisten aikaansaavia säädöksiä, määräyksiä, jolla ei mitään tekemistä nöyryyden kanssa, vaan siitä vaan tulee helposti ylpeäksi. Minä olen hyvä kristitty. Minä pukeudun oikein, minä käyttäydyn oikein, minä puhun oikealla tavalla. Minä en tee sitä, eikä tätä, eikä tuota. Siihen tulee se minä ja minä.
vaikka se näyttää ulkoisesti hyvinkin hurskaalta. Lakihenkisyydessä on takana usein ihmisen oma ylpeys. Harhaopeissa taas mennään usein Kristus plus ja sitten lähdetään menemään. Tässä oli esimerkiksi enkelien palvonta. Tai ohi Raamatun menevät näyt ja ilmestykset. Ja sitten kun tulee sellaisia, sitten voidaan kuvitella, että me olemme jotenkin erityisesti valittu seurakunta tai valittu joukko tai valittu henkilö, joka näkeekin tällaisia ja tällaisia näkyjä ja ylpistytään. Puhutaan valitusta armeijasta, uusapostolisuudesta, sun muista nykyäänkin virtauksista. Usein siellä on takana ihmisen oma ylpeys. Menestyminen ja rikkaus voi helposti ylpistää. Siitä esimerkiksi 5. Mooses 8 ja 14, 10-14 ja 17 kertoo. Jumala sanoo Israelin kansalle, jos menestyt, jos sulla on hienot kodit, menestyt, niin varo, ettet ylpisty. Ja Timoteus-kirjeessä varoitetaan rikkaita ylpistymästä ja turvautumasta omaan rikkauteensa. Ylpeästä voidaan sanoa, että hän tulee toimeen ilman Jumalaa. Uskoontulonkin yksi isompia ongelmia on ihmisen oma ylpeys. Pärjään kyllä, en tarvitse Jumalaa. Joskus sellainen voi kohdata uskovaakin. Itsestä ainakin on löytynyt sellaisenkin, että kun menee ihan mukavasti, niin tuntuukin, että pärjääkin itse. Ei se kaukana ole itsestäkään. Panettelu ja pahan puhuminen on usein kytköksissä myös ylpeyteen. Panettelusta sanotaan, että se on toisen alas painamista, eli toisaalta itsensä korottamista, eli ylpeyttä. Mietitään, jos puhutaan pahaa toisista, että ollaanko me silloin siinä asemassa, että Jumala on meitä vastaan, koska hän on ylpeitä vastaan. Ylpeys johtaa usein häpeään, sanalaskut 11 ja 2. Tuottaa toraa ja riitaa, sanalaskut 13 ja 10. Johtaa lankeemukseen, sanalaskut 16 ja 18. Jumala on siis ylpeitä vastaan, vastustaa ylpeitä. Loppuu vielä viimeiseksi raamatukohdaksi Jeremian kirjasta. Jeremia 9, 22 ja 23. Näin sanoo Herra, älköön viisas kerskatko viisaudestaan, älköön sankarivoimastaan, älköön rikas rikkaudestaan. Jos joku kerskuu, kerskukoon siitä, että hänellä on ymmärrystä ja että hän tuntee minut, Herran, joka toimin uskollisesti, oikeudenmukaisesti ja vanhurskaasti maan päällä. Sillä sellainen on minulle mieleen, sanoo Herra. Jos kerskataan, niin kerskataan siitä, että saadaan olla Jumalan omia, että tunnetaan Herra. Jumalalla on onneksi myös vastaus ylpeyden ongelmaan, ja se on nöyryys. Siitä ehkä seuraavalla kerralla lisää. Aamen.